the 25th day, which is supposed to be the Nigeria general election in Biafra land, every Biafra will be sitting at home. In addition to this sit at home, we are going to have a curfew from 6 p.m. to 6 a.m. the next morning. Pidätkö väkivaltaa Nigerian hallintoa vastaan oikeutettu? Joo, totta kai. Se on niin kuin puolustus. Se on itse puolustus. Joo, tällä hetkellä meillä on myös niitä johtaneita asiallisia, ja meillä oli pakko niin järjestää tämmöistä puolustusjoukue. Se puolustusjoukko on tehnyt hyvä tuo ja edelleen tekee. Mitä itse puolustusjoukot tällä hetkellä eniten tarvitsis Biafran alueella? No, totta kai me tarvitsemme aset. Ja se on aset. Me tarvitsemme enemmän aseita. Mitä minä teen on ihmisoikeus, ja mä puolustan omaa kansani. Eli se ei ole mitään, mä en koe siitä niin kuin mitään pahaa tai rikosta tai jotain semmoista. Sen takia minä teken sitä ja mä tulen tekemään, jos siellä ne tulee vielä edelleen.